Pilano va, Julio Tabano de Pera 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 va. Pidä nuutti vielä, vie! Hyvä! Ota Ossi pois! Hyvä Ossi! Hyvä Ossi! Hyökkää vaan! Hyvä! Rohkeasti Max kuljeta! Hyvä Max! Hyvä Noel! Kuljeta vaan! Hyvä! Hyvä Noel! Hieno! No, putkella. Jos saatte vihelle tuota Nikon pelin, mä vihelen ne kaksi seuraavaa tällä kentällä. Hyvä. Perä. Täysi. Hyvä. Hyvä Noel, katse ylös, missä tila? Hyvä Noel. Hyvä! Perä vaan uuti! Hyvä! Siellä oli toinenkin maalivahti. Mitä? Kengän nauhat. Sido äkkiä. Kerkee kyllä. Meillä pallo. Hyvä. Heti peli. Äkkiä perä. Kiinni sininen. Kiinni. Hyvä. Näin. Hyvä nuutti. Hyvä Max. Hyvä Venemo. Hyvä Ossi. Hieno. Heti lähellä ja vetoja. Vielä. Heti lähelle, Nuuti. Hyvä. Ja rohkeasti katse ylös ja kuljeta. Hyvä. Heti lähelle. Hyvä, Nuuti. Hieno. Hyvä, Noel. Kuljeta vaan. Hyvä. Hyvä, Noel. Hieno. Sitten katse ylös ja valmiina. Sitten heti lähelle. Hyvä Nuutti, täysillä vaan. Hyvä. Vielä. Sinne vaan Max, sinne vaan täysiäkin Max. Hyvä. Vielä. Hyvä. Sininen, vaihto! Ossi, vaihto! Nuuti, vaihto! Juoksu jalkaa! Täysillä Ossi! Ossi, tule! Hyvä! Hienosti! Hyvä! Vähän Sampo, hienoo! Sampo, tiputa vaikka jalalle ja lähitte! Sampo, tiputa jalalle ja lähitte vaikka! Hyvä Noa! Katse ylös! Arhauta! Hyvä Noa, ohi vaan! Hienoo! Vielä! Hyvä Noa! Perä vaan Samuel! Hyvä! Samuel käänny jo!
Heti kiikku lähtee Samuel, heti kiinni siitä. Heti perään. Hyvä Noa. Hyvä Noa. Hyvä. Ite vaan Samuel, ite vaan ohi vaan. Hyvä Samuel. Vähän kaipaisi rohkeutta tossa. Kuljeta vaan. Hyvä. Hyvä. Hieno Samuel. Älä kuvaa meidän peliä. Kuvaa. Ja heti lähelle. Hyvä. Hyvä Matti, ja se täysiä sinne, täysiä! Jees, loistava sininen! Hyvä! Kuten huomasit, kun tultiin kaikki neljä pelaajaa täysiä, niin ei sieltä välttämättä päästäkään tuleen yksin läpi, vaikka se näyttää pahalta. Hyvä Linus, rohkeasti kuljeta vaan! Hyvä Linus! Hyvä! Hyvä Linus! Hyvä Samuel! Hyvä Linus! Sininen alaspäin vähän joo, sininen alaspäin! Ite vaan, jees, loistava! Hyvä Noa, just näin, hienosti itse mentyy! Sininen tähän kohtaan. Tähän kohtaan. Ja hetikin. Jees, hyvä sininen. Jatka vielä. Sapolla on hyviä heittäytymiä. Hyvä! Rohkeasti vaamaksi! Hyvä! Vielä! Perävo! Täysillä päälle! Täysillä kiinni! Hyvä! Hyvä! Hieno vaamaksi! Hyvä Nulti! Kuljeta vaan! Vielä! Kuljeta vaan! Ja verkoja! Hyvä Nulti! Kulmat on aina vaaratilanteita omaan päähän, nyt tulee tuonne läpiajo tuosta. Hyvä Max! Hyvä! Ja heti lähelle! Hyvä Nuutti, hyvin puolustettu! Aika kevyt. Nuutti omalle puolelle vaan pallo eteen siihen. Kato sininen vähän punapaitasiakin. Hyvä Ossi! Ossi, kato punapaitainen vaan! Vaikka Ossi! Vastustaja, me lähelle! Se on äsken hyvin. Siihen vaan! Pallo sininen, pallo! Heti lähelle! Hyvä Max, jatka vielä, hyvä Nuutti! Kuljeta vaan Ossi! Pois vaan! Kuljeta vaan rohkeasti! Hyvä! Noel, kuljeta vaan! Me vaan! Hyvä. Loppuasti! Vielä! Hyvä Noel! Loistava Noel! Sampo, pallo tuo päässä, niin sä voit nousta vähän siitä. Sä voit pelata jalalla siinä. Jos tulee pitkä pallo, niin lähde vaikka itse kuljettaa.
pallo pelissä nyt kun se tiputti sen. Heti kiinni! Hyvä! Hyvä Noel! Hyvä! Vielä vaan! Hyvä Noel! Lisää vaan sininen! Sampo! Sampo! Nouse tähän asti vaan! Tää mun tasolle! Rohkee vaan! Näin! Sä kerkeet siitä, jos tulee pitkä pallo, niin siihen kiinni. Lähelle Nuti, lähelle, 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 lähelle. Hyvä Max. Hyvä Noel, ohi vaan. Noel, kuljeta. Vastuu pallosta itse vaan. Taas Sampo! Sampo! Pallo toisessa päässä, niin sä voit vähän nostaa. Hyvä! Hyvä! Sitten heti lähelle! Heti ottaa pallo pois! Hyvä! Kuljeta! Kuljeta! Hyvä! Hieno ohitus! Hyvä Nuti! Hyvä Nuti! Sininen valmiina! Heti kiinni! Täysillä päälle! Hyvä! Kuljeta vaan! Vielä vielä! Heti lähelle! Ota asu pois! Hyvä Noe! Jatka Noe! Jatka! Sampo maali! Sampo! Missä maali? Se oli vähän unessa nyt, kun mä neuvoin sitä ylös sun. Hyvä! Hienoo! Hyvä! Kaikki takkia täältä! Vettä! Anna mennä! Hyvä Noa! Hyvä Linus! Ohi vaan Samuel, ohi, vauhdilla ohi! Jees, hyvä Samuel! Jees, hieno! Oi! Hyvä Noa! Hyvä Noa! Hyvä Noa! Vielä Samuel, vielä ota kiinni! Loistava Linus! Hyvä Noa! Loistava Noa! Käy tekee! Hieno! Pois vaan! Ota kiinni vielä! Hyvä sininen, hyvä Kristian! Jees! Jatka Kristian, hieno! Kiva sinne, kivi! Hyvä! Vetoja! Hyvä Samuel! Hieno tuulennus! Hyvä! Hieno maali! Sininen vähän ylemmäs lähemmäs palloa.
Ja heti kiinni, sinne. Yes. Väliinus sitä vai ite vai ite vaan? Väliinus! Siellä vaan! Väliinus! Siellä vaan! Hyvä! Siellä vaan liinus! Siellä sinne! Noa, käänny jo, Sillai sininen, ettei pääse helposti juoksemaan sieltä laidasta. Hyvä! Hyvä Noel! Pois vaan! Väliinus! Vielä pois! Hyvä! Vieläkin Otto! Pois vaan! Pois vaan! Pois vaan! Hyvä Samuel! Vielä vaan Noel! Pallo haltuun! Vielä vaan! Vielä vaan! Vielä vaan pois! Vielä pois! Vielä pois! Vielä vaan! Loistava Samuel, ai kun nätti! Hieno harhautus Samuel! Käänny jo sinne kuitenkin, käänny ei liikaa sinne maali eteen. Käänny noa jo!